Sitten haastattelussa Ketterän A-nuorissa pelaava Mikko Haaparanta. A-nuorillakin kausi tässä A-nuorten mestis käynnistymässä, tai harjoituskausi käynnistymässä pikkuhiljaa. Minkälaiset on tunnelmat tällä hetkellä kesälomat takana, oma toimijakso takana, ja tässä A on ehtinyt jo harjoitella jonkin aikaa? No, hyvät on tunnelmat totta kai. Viikko ollaan menty tosi jo kovaa ja eilinen. Ja joukkoa kasassa ja hyvät tunnelmat ja suunta eteenpäin. Ja pelillisiä juttuja käyvää läpi tuolla jäällä. No itselläsi tuossa taustaa keväällä, kesällä treenasit edustuksen mukana. Minkälaista tämä Ketterän edustuksen ringissä mukana olo oli? No, jos voi sanoa, niin oli se kovaa mentiin, kovempaa mitä ikinä treenattiin ja treenimäärältä ja laadultaan oli hyvä. Ja kova oli vauhti jäälläkin, mitä käytiin ja semmoista ei siinä kummempaa. No itselläsi tässä nyt muutama kausi takana jo A-nuorissa. Minkälaisin tavoittein olet nyt lähdössä seuraavaan kauteen A-nuorten mestiksessä Ketterän paidassa? No, tavoitteena on, että pelillisesti pelaa hyvää ehjä kauan, auttaa joukkuetta ja ehkä saa niitä henkilökohtaisia onnistumisiakin. Ei siinä joukkueen eduilla mennä. No mitä jos luonnehtisit itseäsi pelaajana, niin minkälainen jääkiekko oli A.M. Haaparanta? No, hyökkääjänä semmonen, tykkää vähän kiekukaa räpläillä ja neppailla tuolla. Sitten kiekokaa vahvuudet, puolustuspääs ei niin vahva. Luistelu, haastaminen ja tämmöinen kiekokaa pelaaminen on vahvuudet. No tavoitteen varmasti jollain aikataululla, niin nousta sitten tuonne edustuksen puolelle, vai millä mennään? Joo, kyllä olisi tavoitteet joskus ottaa paikka sieltä ylhäältä lähivuosina. Sitä haetaan ja sen eteen tehdään hommia tässä. Ei muuta kuin tsemppiä kauteen ja onnistumisia. Kyllä, kiitos.